Noin Fiat Ducaton. Tämä on 2007 mallin etukallistuksen vakaajan tuo puslan hela, niin sen irrottaminen. Tämä toinen pää on taottu tästä nyt jo niin kuin irti. Kun tämän tästä saan irti, niin mä näytän minkälainen toi on miksi tää on niin tiukasti kiinni. Ja tässä on ideana se, että tää hela pitää saada ruuvipenkkiä vasten niin, että siinä on kova pinta, mitä vasten ruvetaan sitten tuurnalla takomaan tätä reikää auki. Se rupeaa aukeamaan. Ja tämä ei autossa lähtenyt. Minä kokeilin tätä paikan päällä. Se ei irronnut. Irti. Saako? Vieläkin on vähän tiukassa. Eihän tämä nyt ihan lähtenyt niin kuin YouTube-videoissa se pitää lähteä, niin lyödään takaisin sitten kiinni. Nyt se ei ole ihan vapaana, mutta jospa se nyt siitä lähtee. Noin. Eli nyt sitten, miksi se sitten on niin tiukasti kiinni, niin tässä näkyy nämä tuollaiset helat ja sitten ne menee tuohon sitten sisälle. Eli yritän tässä nyt näyttää, niin näin se noin. Niin näin ne menee ja tossa näkyy ne helat. Sen takia se on, tai tollaset kaulukset, niin sen takia se on näin tiukasti kiinni. Tällä lailla se lähtee irti.